Tervetuloa uudelle videolle ja tervetuloa kanavalle, jos oot täällä ihan ensimmäistä kertaa. And if you just don't have any clue what I just said, please hit the English subtitles right below. Eli tällä kertaa homman nimi on Midnight Sun Gravel ultrapyöräilytapahtuma. Lähtö tapahtuu Helsingistä ja maali on Turussa. Matkoja oli valittavana 650 kilometriä tai 1000 kilometriä. Joku voi ihmetellä, että miten on mahdollista Helsingistä Turkuun 1000 kilsaa. No, tämähän ei mene ihan suorinta reittiä. Tässä mutkitellaan muun muassa Sipoonkorven, Nuuksion, Kemiönsaaren ja JNE Hangon kautta. Sitten tehdään vielä lopuksi silmukka Saariston rengastieltä. Vertauksena nopein reitti Helsingistä Turkuun taitaa olla semmonen joku 180 kilometriä. Eli vähän mutkan kautta mennään. Mun mielestä tämä tapahtuma ansaitsee vielä enemmän näkyvyyttä Suomessa ja totta kai myös rajojen ulkopuolella. Konsepti on mun mielestä mahtava. Yötön yö, Suomen kesä, ultra pitkä matka. Ihan mahtavaa. Tämä toimii myös mulle erittäin hyvänä harjoituksena sinne loppukesän Norjaa varten, jossa myös ajetaan se 1000 kilometriä, mutta vielä aika paljon rajummilla nousumetreillä. Kuitenkin pyöräsetappi tulee olemaan myös siellä Norjassa ihan sama. Tai tietysti tässä voi aina katsoa, että mikä toimii, mikä ei, mutta suurin piirtein tällä setapilla mennä. Tai yksi siistimpiä asioita, mitä pyöräillä voi tehdä, on ajaa yön yli. Ja tässä sitä saa harrastaa useampaakin otteeseen. Siinä on jotain niin kuin omaa mystiikkaansa siinä. Siinä ollaan vielä niin jotenkin kuplaudutaan sinne. Kun muut nukkuu, niin itse pääseekin tuolla ajamaan pyörällä. Ja totta kai, kun kyseessä on tapahtuma, ja vaikka sä ajasit yksin, niin me nähdään ehkä huoltoasemilla, ravintoloissa JNE, että tämä on toki myös sosiaalinen tapahtuma, vaikka sitten haluaisikin ihan yksinään ajaa. Vaikka tämä ei ole virallisesti kilpailu, tämä on haaste, tämä on challenge, mutta sitten tässä on GPS-trackerit ja ajanotto. Eli nopein kuitenkin noteerataan, vaikka kyse onkin seikkailusta pääasiassa. Tässä on kaikki, mitä mulla on mukana. Tää on self-supported homma, eli itse pitää pärjätä. Ei oo huoltoja. Saa majoittua toki majoituksissa, jos haluaa, mutta mun majoite löytyy täältä. Siellä on pivi, pussi, makuualusta, makuupussi tietenkin, JNE. Edestä löytyy kaikki mun vaihtovaatteet, mitä mulla on mukana. Sieltä löytyy sadetakki, Veloci on ultra kevyt, jota tuun varmasti pitämään jonkin verran ehkä myös yöaikaan päällä. Siellä on vaihto, bipsit, vaihtoajopaita, sitten yöksi Merino T-paita, Merinovilla-sukat, bokserit. Siinä taitaa ollakin. Takaa löytyy kaikki majoitukseen liittyvä, eli sieltä löytyy makuupussi, makuualusta, bivi, sitten makuualustan sisälakana, tyyny ja pyyhe. That's it. Keskeltä top-tube-laukusta. Tää on pakattu täyteen Never Secondin keelejä. Iso arvostus ja kiitos tuesta. Tästä framebagista niin täältä löytyy sitten lähinnä myös Never Secondi patukoita, perushygieniasysteemit, käsidesit. Säkillinen urheilujuoma on pakattu sinne. Myrkytön aurinkorasva. Varalamppu. Lamppu on semmonen, että se jos yöllä kosahtaa, niin sitten ei paljon ajeta. Vähän joutuu arpoon, että mihin mä saan tosiaan lampun kiinni. Onneksi mulla on tää Lumonitein otsalamppu, niin mä sain sen tuolla otsalampun hihnaremmillä köytettyä tänne tankolaukun alle, niin sehän on siellä.
Ja sit se toimii totta kai samalla myös otsalampuna, jos tarvii leirissä. Pyörä on Canyon Grail CF8 SLX. Tämä video on tehty yhteistyössä Midnight Sun Gravelin kanssa, eli lippu on saatu, mutta mä olisin tähän tapahtumaan ilmoittautunut joka tapauksessa. Ylipäätään kaikki yhteistyöt, mitä meikäläinen tekee, mä haluan seistä niiden takana 100%. Mä haluan ensin toteaa, että tää on huippujuttu ja sen jälkeen vasta ruvetaan hommia yhteistyön tiimoilta. Mä annan myös Juha Rinta-ahon a.k.a. Breastfieldin mukaan yhden GoPro-kameran. Ja jos mä en ihan pysy hänen tahdissaan perässä, niin Juha voisit kertoa tunnelmia myös matkalta tämän videoaikana. Olli, tultiinko me Pohjanmaalle justiin? Joo, kiitos kysymästä. No, kiitos kysymästä. Ai, kiitos kysymästä. Kroppa loppuu, että tuntuu, että niinku kaikki vaan hajoaa. Että... Tervetuloa mukaan. Tää on Midnight Sun Gravel. Nyt lähdetään Helsinkiin ja uimastadionille kohti starttia. Helsingin uimastadioni 14. kesäkuuta. Lähtöön on aikaa semmonen tuntia 10 minuuttia. En malta odottaa. Jännitys on vaihtunut jo tämmöiseen innostukseen. Tosi hyvä fiilis. Kelit ei voisi olla yhtään niinku paremmat kuin nyt on. Ihan täydellistä. Nyt on luvannut tosi tyyntä ilmaa. Plus miinus 20 astetta kaikille ajopäiville. Hyvää lupaa. Thank you so much for joining here, and we are in the 6th edition of the Midnight Sun Gravel. Riders are still coming, so half an hour to go, so we are preparing for receiving everybody and starting. So. And hey, this is the first day of the summer officially in Finland. Officially, yes. Yeah, and it's looks warm, like it. weather is great with us, so thank you. That's Let's all we need. Fun. Let's have fun. Thanks, man. Yes. Viime hetken vinkit. Marmelaadia. Marmelaadi, joo. Lämmin ilma, persrasvaa. Liinola best. Joo, käsidesi ennen ruokailuja. Löytyy. Tai sitten ei vaan kohtaa ihmisiä, että menee semmoisiin paikkoihin syömään, missä ei oo ketään. Niin, syö silleen koiratyyliin vaan. Niin, kyllä. Lapset on myös silleen. No eiks tää on vähän tämmöstä Joo. lasten hassuttelua Eihän tossa muuten? on muuta. Aurinkoinen ilma, paljon vettä. Eli energiaa, pyllyrasvaa ja käsidesi. Niin, niillä menee varmaan aika pitkälle. Niillä kun miksataan tuohon juomapulloon, niin eiköhän siitä hyvä tule. Joo, joo. Jes, kiitos. Mikä fiilis? Hieno. Hieno, vähän jännittynyt ehkä jopa. Paljon jännittää. Onko jännittynyt vai innostunut? Kumpi on niinku... Enemmän ehkä innostunut, mä sanoisin. Se on oikein. Pääsee vähän lomailee pyörän päällä. Saadaan ensimmäiset punkit kyytiin sitten. Ciao! Huikea jengi, 44 ihmistä. You have any issue, of course, contact there. Sitten mennään. 3, 2, 1, go! Jep! Kiva kun tulit, moikka! Moro! Sitten lähettiin. Niin kuin sanottu, jännitys on vaihtunut älyttömään innostukseen. Ihan super fiiliksis. Sää on mitä parhain. Tätä on odotettu. Tätä on odotettu.
Reitti tekee hyvää syheröä vielä tässä pääkaupunkiseudulla. Ensin lähdetään vähän niin kuin väärään suuntaan tonne Sipoonkorpeen. Sitten sieltä käännytään kohti Nuuksioa. Joten täällä vietetään hyvä aika vielä pääkaupunkiseudulla ennen kuin päästään sitten tonne enemmän lännen suuntaan. Helsingin keskuspuisto, hyviä muistoja. Tosta on kurvattu monta kertaa oikealle ja pidetty maastopyörä, alkeiskurssia ja muuta. Terveisiä vaan Roll Outdoors ja Tom Nylund sun muut kumppanit. Nähtiin sitten ensimmäinen kauris jo tossa. Mitä me ollaan tultu pari kilometriä keskuspuisto. Tsemppiä, pidä sauna päällä. Ja 650 reitti eriytyi siinä. Tää keskuspuiston pohjoispäässä. Nyt lähdetään kohti Sipoonkorpea. Kaikki muistaa varmaan mitä viime videolla tapahtui Sipoonkorvessa. Suora leikkaus tähän. OTP. Ai. Jos vois edes niinku hitusen saatte kiinni tästä fiiliksestä mikä tällä hetkellä on, niin ai että. Oi, silta. No niin. Pitkästä aikaa mennä. Ei olekaan täällä hetkeä käynyt. Jaha, siellä muutama tyyppi oikas jo. Meillä on nimet muistissa. Kiitos kysymästä, täällä menee hyvin. Jee! Yksi asioita, mitä pitää opettaa lapselle. Joo. Näitä elämän isoja opetuksia. Joo. Huudat tunnelit. Joo. Vois ottaa ensimmäisen patukan, tää tunti ollaan tultu. Käännytään tänne kansallispuiston suuntaan. Tässä on näköjään 6 tyyppiä nyt kärjessä. Sitten alkaa ensimmäinen kunnon seikkailuosuus. Single track. Hike a bike segment. Eikö tätä Pekka menisi ajamalla? Ensimmäinen ja viimeinen. No, kyllä mä maastopyörällä tästä alas ajaisin. Mutta... Joo, ja tiedätkö meillä on vielä 1010 kilometriä jäljellä. Joo. 1010 jäljellä.
Löysät boys. Joo. Tässä on ihan tämmönen kesäinen hiki alkaa virrata pikkuhiljaa. Polkujuoksun tapahtuma. Midnight Sun Gravel-juoksua. Oi. Nyt on paha. 40 milliset renkaat. Vähän alkoi kuulumaan tuolta satulasta sellaista ääntä, että ei ole hyvä. Ei ole hyvä. Nyt ei vaan satulasta. Fyysisesti satulasta ilman mitään kuvakieltä. Otin äsken kiinni siitä kun nostin. Ei olisi pitänyt. Ei ole varasatulaa mukana. Mutta enää 999 kilometriä jäljellä. Jees. Kärkiviisikko tässä. Ollaan painettu hurjaa vauhtia. Ekat 80 kilometriä, keskinopeus 26, ottaen huomioon sen metsätunkkausosiot, niin todella kova vauhti. Ennustan, että en tuu pysymään kyllä tän kärjen vauhdissa. Sen verran hurjaa on. Okei, mä lötköttelen. Te saatte ihan varmasti kiinni. Täällä on kuuma. Ai, nyt krampin äärellä ja edellä ajaa viime vuoden nopein kaveri. On raju. Sitten ollaan luukissa. Vanhoja huudeja melkeinpä. Kramppaa jalat. Ai. Kramppaa. Ai. Terveisiä vaan reittimestarille. Siinä oli semmonen kramppimäki. Ai. Helpolla lähtee käyntiin. Mä ennustan, että toi kärkinelikko menee nyt menojaan ja Nuuska Muikkunen, a.k.a. Peksi, niin vetelee yksinään loppumatkan. Mut ikinä ei voi tietysti tietää mitä tapahtuu. Kunhan tästä Nuuksion mäkihelvetistä nyt pääsee vaan.
reitti 2-tonnisella, eli reitti 2000. Tästäkin tosi vanha video löytyy kanavalta. Aivan rankka alku kyllä tähän matkaan niinku näillä nousuilla. Kyllä niinku morjesta. Kiitos rakas puoliso, että sain varastaa himasta 6 Karjalan piirakkaa. Nämä on Karjalan piirakoita, ei mitään riisipiirakoita. Nyt tulee tarpeeseen. Okei. Reitti 2-tonninen tarjoilee taas. Aika raju. Ihan sairaan makea reitti. Pyörä takana. Joo, tässähän ollaan hyvin pitkälti kaikki Uudenmaan mäet koluttu tässä alussa. Että oi. Ai ihan hullu. 140 kilsaa, 1700 nousumetriä. Ai vitsi, tästä onkin muuten pitkä aika, kun mä oon viimeksi ajanut tästä. Nättiä jo, mutta on rankkaakin. Morjesta. Ai sieltä kierto. Aika sika lämmin. Ai vitsi mikä päivä. Voi ottaa. Pieni. Yes, kiitti. Hienon näköistä baanaa nyt. Vähän on hidaskulkusta, mutta sitäkin hienomman näköistä. Saunalahti, a.k.a. Bastulahti, a.k.a. Bastu Bay. Tää tuli silloin ekoja lenkkejä vedeltyä 5 vuotta sitten, kun vähän aktiivisemmin alkoi tää pyöräkärpänen purasee silloin. Siellä se menee. Ai vitsi, tuli niinku kylmät väreet, hyvä ettei tullut niinku tippalinssi.
Siis mä näin just hirvi juosi just tossa mun edestä. Mä oon niinku ajanut tuhansia kilometrejä pyöräillä Suomessa. Mä en oo ikinä nähnyt hirveä noin läheltä autolla montakin kertaa valitettavasti, mutta ekaa kertaa pyörällä ja meni ihan tosta eestä. Siis valtavan kokoinen uroshirvi. Vitsi mitä siisti. Hirvi kohdassa 176 kilometriä. Musta tuntuu, että nyt tää Midnight Sun Gravel on vasta alkanut. Me päästiin tuolta Helsingistä ja Espoosta pois ja tänne niinku oikeesti metsän keskelle. Heti pamahtaa hirvi tosta nenäneestä ohi. Ai että. Meikä pääsee ekaa kertaa someportille. Yes. No niin. Pekka Lintusaari, sinut on tänä päivänä vihkitty virallisesti gravel-pyöräilijäksi kaikkien näiden vuosien jälkeen. Viimeinen rasti oli someportti. Pizza syöty Kirkkonummen City Marketin kotipizzassa. Todella idyllinen tähän hyvinkin tapahtumaan sopiva. Valitettavasti ei saatu kuvamateriaalia kyseisestä paikasta, koska jouduin lataamaan sekä puhelinta että kameraa siellä. 9 tuntia siis oli ajettu, niin oli aika pitää ensimmäinen safkatauko. Vajaa 200 kilometriä mittarissa. Pidetäänkö sitten vaikka toinen seuraavan 200 jälkeen? Tuttua pätkää Nordic Gravel Series Espoo Primavera 2024. Tsekkaa video. Upeeta. Nice. Joo, kiitos kysymästä. Tässä on 203 kilsaa tultu ja täällä mennään Ollin kanssa. Ja tässä on virolainen ja amerikkalainen kanssa meidän mukana. Ja on ollut vähän tässä lämmin jo ajaa, mutta kai tää tästä viilenee. Ei muuta kuin nautinnolla eteenpäin. Täällä ollaan sitten Avokalliobaanalla. Tää tekee ihan hyvää tällaisen 220 kilometrin jälkeen. How are you doing? Good. Yeah, Thanks nice. for asking. Extremely good. Yeah. It's a nice gravel, silk gravel as they say. Yeah. Ja sitten jatkuu. Sandvikenin uimaranta. Mielellään jäisin kyllä siihen saman tien yöksi. Mutta ei, meillähän homma jatkuu vielä. Sitten ollaan Inkoossa. Ohi mennään vaan. Ei ole mitään kauppatarpeita tässä vaiheessa. Eli jatketaan eteenpäin. 242 ajettu. 823 jäljellä. Suomen kesä.
ja tuosta. Valkohäntäkauris. Päivän bongauslistaa. Aurinko alkaa pikkuhiljaa laskea, joten se tarkoittaa vain yhtä asiaa. Welcome to the night train. Joo, paljon parempi fiilis ajaa nyt, kun on vähän viileitä. Ja koko yö ajetaan, eiks niin? Ei mitään, nyt ajetaan. No mitenkä Olli menee? Ai, kiitos kysymästä. Oikein hyvin. Tässä on otettu tämmönen vähän retkivaihe päälle ja ei oikeastaan huole häivää. Auringon laskua tuossa kapellaan. Joo, ei vaan. Oikeesti me ollaan lähdetty irti tässä ja vissiin johdetaan tällä hetkellä. Ainakin toistaiseksi. Nyt pitää nauttia tästä kun vielä voi. Nyt on ajettu viimeiset kilometrit tällä kunnon metsäauto. Tässä on tämmöistä niinku kunnon urat jäänyt näistä metsäkoneista. Ei oo kivaa. Vähän on synkempää. Pimeätä pätkää tuolta jo pidemmän aikaa. Olisi kiva nyt yöaikaa hykitellä jotain pellon laitaa, mutta nyt ollaan menty metsässä. Täältä ei nyt sen kummempaa raportoitavaa, että nyt on lahkeet ja kenkäsuoja asetettu mukavassa paikassa. Täällä on kylmää. Piskarhassa ollaan ajettu 334 kilsaa ja kello 2.42. On hieno paikka kyllä. Suosittelen ihan jokaiselle tulemaan tänne. Vaikka päiväreissulle. On nois ihan oikeet maastopyöräilyreitit. Siellä kuu möllöttää ja rusakko juoksee tiellä ja aurinko nousee sieltä. 60 hankoa vielä pitäisi jaksaa. Kello 3. Aha, tähän pivi pystyy unta pari tuntia. Nyt on limitti. Ei mene enää yhtään kilometriä. Ei varmasti mene. Olisiko tää kuitenkin sit vähän parempi paikka? Ois. Tohon pivi. Huomenta Suomi, huomenta Hanko. Tässä on 2 tuntia nukuttu. Ja makea mesta. Nyt tonne Hankoon, Safkaa. Ajattelin käydä peseytymässä, siinä on joku suihku. Maksullinen suihku siitä. Saa puhtaat vaatteet päälle ja vessahommat sun muut. Homma jatkuu. Katsotaan mitä tästä tulee. Mä olin aika lähellä keskeyttämistä eilen. Tää oli niinku... Oltiin aika syvissä vesissä eilen. Tai todella syvissä vesissä. Katsotaan, lähdetään tunnustelemaan, että päivää kuitenkin vielä ei luovuteta ihan vielä. Joo, kiitos kysymästä. Tässä ollaan Hangossa ja grillin pihassa ollaan oltu eilen tai niinku viime yönä tuolla grillin takana puskassa pivyttämässä ja Olli ainakin nukutti hyvin. Joo,
Kiitos kysymästä. Nukutti ihan peijakkaa hyvin ja nyt tässä on tämä aamupala hetki. Katettu tämmönen piknikpöytä. Kotivaran peppuri, meetwurstit ja näkkärit lähtee aamupalaksi. Ei se siitä paljon enää parane. Joo, kyllä nyt on hyvä aamiainen tulossa ja lähdetään ajamaan ja nauttimaan taas kivasta kesäpäivästä. Että ehkä nyt on hieman heikompi kulku kuin eilen, mutta Eikä Laittaa tästä. Ihan tautinen jalka on tänään. Joo, toivotaan näin niin. Eiköhän tää tästä. Ja nähdään 100 kilometrin päästä taas. Kesän ensimmäinen hellepäivä osui just eiliselle. Se oli siis... Ei oo yhtään tottunut noihin kuumiin keleihin. Ja sit kaiken lisäksi mä myllytin sen kärkijoukon mukana sen ensimmäinen sen 80-100 kilsaa. Siinä en tietää miten siinä sit kävi. Tavallaan se oli hyvä, että niinku sai siinä alussa kovan vauhdin, mutta sit se vaan niinku mittarit rupes näyttää liikaa punasta ja no sittenhän mä himmasinkin. 36 minuuttia meni leirin purkamiseen. Mä oon aina ollut vähän hidas tossa touhussa, mutta mä oon nyt ihan niinku olosuhteisiin nähden, niin mä oon tyytyväinen tohon suoritukseen. Hangos ollaan. On kyllä nätti. Hangon marinas käyty vessassa ja suihkussa. Nyt vielä kotipizzaa tästä kun se aukeaa tossa parin minuutin päästä, niin saadaan lounaskin hoidettua samalla. Sama resepti kuin eilen. Kotipizza ja täytteenä no chicken. Tää vedetään huiviin, niin sit ruvetaan painaa pitkää päivää. Vaikka mulla on hyvät energiat täällä, mutta Karjalan piirakkaa ei voita mikään tästä touhusta. Joo, esimerkillistä toimintaa. Autoilijat odotti tossa mäessä. Näytin merkkiä, että ei tuu ketään vastaan. Meni vasta sitten ohi. Just näin. 1,5 metriä. Kyllä tää koettelee tää reitti. Siis tää hymyilytti, kun frendi laittoi tonne yhteen WhatsApp-ryhmään, että mikä sun tavoiteaika, että 25 kilsaa tunnissa olisi 40 tuntia, että meneekö? Tää on aika paljon muuta kuin semmoista mukavaa maantietä ilman laukkuja, kun vois pitää semmoista meikäläisen tasolla siis semmoista keskaria 1000 kilsan reissulla. Vaihteeksi pinnotettua nousua. Kuumuus alkaa taas näkymään, tuntumaan. Nyt on reitti tuosta pihan läpi ja tänne. Nyt on randomness maximus. Oli pikkasen vaikea löytää tää. Alkaa niinku tuntuu, että jalat on aika muusina jo eilisestä ja tästä aamusta. Reitin 1300 ylämäki. Pieni motivaatio. Stoppi tähän. Haan vettä ja jotain. En mä tiedä. Ei.
No, kiitos kysymästä. 500 kilometriä täynnä ja täällä on aika lämmin, täällä on varmaan 30 astetta. Virolainen meni meistä yöllä ohi, kun meillä oli tyyny vähän liian hyvin, mutta tää on meille oikea taktiikka, että paljon mukavampaa ajaa kun nukkuu hyvin, kun tässä kuitenkin vähän niinku lomalla ollaan. Vai mitä, Olli? Anteeksi mitä? Että vai mitä? Niin, kiitos kysymästä. Ikävä tässä, kyllä tää ihan lomassa käy. Sanotte tämmönen perinteinen pohjanmaalais-kainuulainen aktiivilomaa. Tää on justiin sellainen, että ajetaan 3 päivää pyörää ja maalis tehdään sitten ehkä jotain muuta. Mutta ei siinä, niin me jatketaan taas tässä matkaa kohti Taalin tehdasta. Siellä varmaan vois käydä syömässä ja vähän pesee paikkoja ja näin. Ja kai tää tästä lähtee. Tää ääni alkaa olla vähän mennyt, kun on ollut kipeänä viime viikolla. Jaksaa ihan hyvin ajaa. Kimi Stern. Niinku tämmöstä soratietä. Kiitos. Tämmöisestä meikä dikkaa. Ai. Tämmöstä sen olla pitää. Nyt on niinku viimeisen päällä. Yes. Nyt on ehdottomasti reitin hienoimpia paikkoja tähän mennessä. Kemiön saaressa. Meri on siellä vasemmalla puolella ja priimaa soratietä. Ei paljon soraa näy. Vaikka tässäkin on nousuja, niin ei yhtään haittaa samalla tavalla näitä nousta, kun tää on upea. Todella upea. Yes. Taalin tehtaalle safkaamaan seuraavaksi 25 kilsaa sinne. Täältä vähän välimatkan päivitystä Taalin tehtaalta. Meillä löytyy oikein kiva paikka ja täällä Olli viihtyy oikein hyvin. Moi! Todellakin täällä saaristolaismaisemissa kukapa ei viihtyisi. Ruokaa odotellaan alkupöydässä ja aina on pienelle oluelle aikaa. Joo, niin on, että mehän ollaan lomalla. Kainuulais-pohjalaisella aktiivilomalla. Täällä on aika kivan kesästä ja purjeveneitä on ja täällä on sitten 2, ei kun itse asiassa 3 rapasta pyörää. Tuo yksi ei halunnut lähteä meidän kanssa ajamaan, mutta ehkä sitten hänellä oli parempi lenkki tiedossa, mutta me tästä aletaan syömään ja sitten jatketaan taas. Joo, pizza syöty Taalin tehtaalla. Reissun 3. Mulla on hyvä resepti tähän hommaan. Maha pysyy hyvin kuosissa. Mä vedän pelkästään noit Never Second Day patukkaa, jeeliä ja urheilujuomajauhetta, mikä on muuten ihan sairaan hyvä toi maustamaton. Ja riisipiirakoita ja pizza. Se on siinä. Sillä mennä. Ui, nyt on. Ai. Kyllä. Kruunataan. Nätein spotti tällä reitillä ihan ylivoimaisesti. Tää on hieno. Tää on todella upea. Sanonut ennenkin, että kun reitti kulkee vesistön lähellä, niin meikä on siinä vaiheessa myyty. Ilta-aurinko sieltä kajastelee vielä.
Joo, hei taas ja kiitos kysymästä. Täällä ollaan Kemiönsaarelta tulossa pois. Mä varo, ettei GoPro tipu. Täällä lähdetään niin sanotusti sukkasillaan. Tolta se sukkasillan ajo näyttää. On niin kipeät jalat, että pakko ottaa kengät pois. Ja kyllä näillä niinku mäkiäkin ajaa, että ihan hyvin tää menee. Ja Olli on kokeillut samaa. Nyt pitää lopettaa, ettei kamera tipu tonne mereen. Jos olette koskaan miettinyt, että mihin ne saunan kiukaan vanhat kivet menee, kun tilalle vaihdetaan uudet, niin ne tuodaan tänne. Täällä on koko maailman kaikki saunakivet tuotu tähän. Ja Pastuu ja Pasila. Onneksi nyt on voimaa nauraa. Eilen ei ollut. Siinä olisi makea yömesta kallion päällä. On kyllä pikku kalliokiipeily taas suoritettu. Ollaan taas semmosilla reiteillä, että tässä 10:30 aikaa illalla, kun miettii, että olisi vielä semmonen 200 kilsaa ajettavaa, niin tämmöiset kohdat on aina semmosia, että vähän ei niinku motivoi ihan hirveästi. Mutta kyllä ne sieltä aina vähenee sit kilometri kerrallaan kuitenkin. Mutta tämmöiset superhitaat kohdat ja kun tietää vielä, että päivä on vasta puolessa, niin Joo. Niin on vähän sellaista. Kiivetään tuolta kallion kautta. Good horse. Horsey. Joopa joo. Yöjuna setappi puettu päälle ja sit lähdetään painelemaan vielä 200 kilsaa. Olli, tultiinko me Pohjanmaalle justiin? Siitä minusta näyttää. Ei paljon maisemat poikkea tuosta viime vuonna likaiseen lakielta, niin aivan samalta näyttää täällä. Ei ehkä ihan yhtä kommeita, mutta melkein. Totta. Tässä tietysti kun on jo jonkun verran valvonut tällä reissulla, niin alkaa miettiä näkikö harhoja, mutta kyllä tää oikeesti tällaista on. On me niin pitkälle ajettu, että voidaan on tuolta Pohjanmaalle. Joo. Kyllä me näillä kilometreillä oltais jo Pohjois-Pohjanmaalla. Mutta ei olla vielä edes Turussa. Tuolta tultiin äsken. Kunnon lehmänpaskaviidakko. Jonnekin tonne pitäisi jatkaa sitten. Hyvää huomenta. Se olisi maanantai-aamu täällä valjennut ja vaikea nyt sanoa, että onko päivä numero 2 jatkuu vielä.
koska en ole nukkunut. Mutta periaatteessa kuitenkin päivä numero 3 kehissä. Joo, en ole nukkunut tänä yönä. Nukunko ollenkaan vai vasta siellä lautalla. Mä yritän, että mä nyt niin pitkälle kuin mahdollista. Ehkä sinne Kustaviin asti. Tai sit ehkä jotkut puolen tunnin nokoset jossain, mutta katsotaan. Mä yritän nyt, mä oon nyt nostanut vähän vauhtia, kun toi yön pätkä oli tosi hidasta ajettavaa ja muutenkin yöllä ajaminen on aika semmoista hidasta. Mulla oli vähän kylmä taas ja sekin vaikutti siihen, että ei oikein saanut nopeutta. Mutta yritetään nyt pitää vähän ripeämpi vauhti, jos saatais tänään vähän paremmin aikaiseksi. Tärkeimmät säädöt vielä, että mulla oli periaatteessa kaikki mun vaatteet oikeastaan päällä yöllä. Täällä on ollut yöt tosi kylmiä. Mä laitoin polvia. Toisessa polvessa on kypärämyssy ja toisessa on kaulapuffi tossa reiden lämmittimenä. Sitten mä ostin vielä tommoset kalsarit. Tommoset polvipituset, mitkä veitin tuohon pipsien päälle. Nekin lämmittää sit vähän kaikenlaista viritystä. Muutama aika erikoispaikkaa illalla ja yöllä lukuun ottamatta, niin nyt on ollut mukavaa sellaista normaalia ajettavaa aika paljon. Ollut vähän päällystettyä siirtymään myös, mikä on ollut vaihteeksi ihan kiva. 210 kilometriä Kustavin lautalle. Nyt on ajettu siis 690. Kakkospäivän kilometrit on 300 siitä kun lähdin Hangosta. Ja 15 tuntia on ajettu. Eli vielä pikaisena kertauksena, jos kaikki menee hyvin, mä oon varmaan taukoin nää kaikki nää siinä 4-6 aikaa. Veikkaisin 4-5 aikaa siellä Kustavin lautalla. Tarkoittaa sitä, että mä pääsisin vielä tänään etenemään jopa siellä Saariston rengastielläkin ja sitten olisi valmiina mahdollisimman lähellä sitä vikaa lauttaa, joka lähtee mantereille sitten. – 706 kilometriä poljettu Midnight Sun Gravelia. Tänään on ollut hyvä päivä tosta aamusta. Heti kun sää lämpeni sen verran, että ei enää ollut kylmä. Nytkin on vähän sellainen mukava viileä, mutta ei kylmää enää. Tää on mulle ihan täysin optimaalisin ajokeli. Onks reitin puu siinä? Yksi ehdokas. Semmoinen 12-15 plussaa. Vitsi mä tykkään. Tämmönen hapekas, raikas ilma. Toivottavasti tuo aurinko nyt ei vaan ala paistaa liikaa, että pystyy pitämään tällaista hyvää ja nopeata vauhtia yllä. Toki nämä tämänpäiväiset tiet on myös mahdollistanut sen, että on pystynyt ajaa vähän lujempaa. On se huomattavasti kivempaa katsoa tuota kilometrimettaria, kun se liikkuukin johonkin suuntaan. Esimerkiksi viime yön aikana niin tuntuu, että ei se etene mihinkään, kun jos pitää työntää semmoista 15 kilometriä tunnissa. Ei se oikein palvele. Fiilis on tosi hyvä. Pyörä kulkee. Katon nyt hyvin määrätietoisesti seuraan tuota nopeutta ja koitan pitää sen koko ajan semmosessa niinku ripeässä vauhdissa.
Ai. Pellon reuna. Huikee tää lintujen sirkutus täällä pellolla. Viimeisiä viedään ja alkaa loppumaan tääkin tavara. Nyt ollaan oltu sen verran kauan jo valveilla, tai se 2 tunnin uni siinä välissä. Nyt otetaan pienet powernapit tähän. Pysyy pääkoppa jotenkin hengissä. Hyvin olisi pystynyt vielä jatkamaan ilman noita uniakin, mutta täytyy nyt ottaa huomioon, että mä oon ollut sen 53 tuntia liikenteessä 2 tunnin unilla, niin pitää nyt kuitenkin sitten turvallisuuspuoli muistaa, ettei lähdetä nyt leikkimään tämmöisillä asioilla, että se ei sitä 20 tai 30 minuutista ole kiinni. Tai jos on, niin sitten on. Mutta mennään terveys. No ei voi sanoa, että mennään terveys edellä, koska sitä me ei täällä nyt ihan tehdä välttämättä. Että aika limiteillähän tästä tietysti mennään, mutta kuitenkin tiedät mitä tarkoitan. Että annettiin tommonen pieni lepotauko elimistölle. Se oli aika hyvä. Puolisen minuuttia varmaan kesti, että uni tuli ja sitten herätyskello soikin 20 minuutin päästä. Nyt ollaan Ruskolla. Täällä on hienoja näitä hiekkakuoppia, uimarantoja. Pyöräilijän raato löytää itsensä, kuten nyt Raisio McDonaldsilta, eli Mäkisen leipomosta, ja täällä on aika lailla ajetut pyörät nyt parkissa. Sitten katsotaan mitä sieltä on Olli tilaamassa. Aamiaista ajattelin tässä ottaa. Hirveästi himoitsin semmoista mikä pekoni kananmunasämpylä oli ja iso karhu. Mut pettymys oli kova. Ei saa kuin se sämpylä. Karhua ei. No, eikö me karhu jossain vielä nähdä? Minä epäilen, että karhu kyllä murahtaa tämän päivän aikana. kilometriä. En mä tiedä miksi mua itkettää. Joo. Semmosta. Nyt kun hörähdät siellä kotisohvalla, että taitaa olla pojalle vähän tunteet pinnassa, kun ei ole unta tullut, niin joo, siinä on varmaan osaksi sitäkin, mutta kyllähän tuossa päällimmäisenä niin kuin realisoituu noin niin kuin numerot, mitä tuossa katsoo, että mitä täällä tapahtuu. Mä oon niin kuin rehellisesti sanoen aivan ylpeä itsestäni. Ja että tommosiin lukuihin on päässyt. Mä korostan, että tommosia ei tarvitse tehdä. Tätä ei tarvitse ottaa niinku tämmösenä äärirajojen kutitteluna, mitä mä oon tässä harrastanut, ei missään nimessä. Vaan niinku, se on nyt ollut vaan se mun juttu tässä, mun kokeilu. Ja mä oon vaan siis itse mykistynyt noitten lukujen edessä, että siitä tämä tunnepurkaus päällimmäisenä. Aina on
joku hitaampi ja aina on joku nopeampi ja joku tekee asioita eri tavalla. Me tehdään kaikki. Me saadaan nautintoa erilaisesta tekemisestä. Mä saan suurta nautintoa tästä, mitä mä oon tässä tehnyt tämän videon aikana. Vaikka se ei siltä ole aina näyttänytkään, eikä se ole sitä ollutkaan. Mutta kokonaisuutena kaikki tää valmistautuminen, JNE, niin sit nämä onnistumiset ja niin kyllä ne tuottaa mulle suurta nautintoa. Terveisiä Naantalista. Naantalin satama. Tuolla mä oon joskus soittanut levyjä way back. Ajattelin vapaaehtoisesti, kun tällä reitillä ei ole hirveästi ollut noita nousuja vielä, niin ottaa tähän tämmösen pienen. Oi. Kuustavia kohti. Takavaihtajasta loppu akku just Dösäpysäkin kohdalla. Oikein sopivasti. Ei muuta kuin siellä on uusi akku jo paikoillaan ja taas mennään. No huhhuh, kukas täällä oli vastassa? Mikäs tää paikka on? Täällä tässä niinku Mietoisissa ollaan Kustaviin päin menossa lautalle ja YouTube-kanava tuttu Jape eli Japen pyöräjutut tuli morjestaan tänne tien varrelle. Erittäin hieno ja lämmin fiilis tuli tästä. Kanava seurantaa Japen pyöräjutut. Tässä niinku huomaa kun suun avaa, ettei sieltä niinku mitään semmoista hirveän järkevää kontenttia tuu nyt tällä hetkellä, mutta sen verran kovaa tekemistä on. Kyllä tässä on pikkuhiljaa alkaa olla matkamittarissa. Vielä olisi 60 jäljellä tonne Kustaviin, niin painellaan sinne. Yes. Tässä on oikein tällainen tyypillinen pyöräilyreitistölle kuuluva tienpiennare. Siitä sitten vaan. Ai, kiitos kysymästä. Hyvin tässä pyyhkii. Just tultiin ensimmäiselle lautalle täältä Kustavin suunnasta, lähdettiin etelää kohti ja näyttää siltä, että kilpakumppanit on jäänyt taakse. Pois lukee ne kaksi, ketkä on edellä. Mutta tämmöistä niin omaa suoritusta lähdettiin tekemään, semmonen saatiin ja eipä tässä oikeastaan paljon muuta sanottavaa. Hyvin menee. Joo, suoritus oli oma ja nyt on varmaan 900 kilsaa taskussa ja aletaan selvittää, että miten päästään tästä eteenpäin. Että, niin, mukava olla vähän laivankin kyytissä, niin tässä menee matka eteenpäin eikä tarvitse polkea ollenkaan. Joo, kiitos kysymästä. Nythän meillä on oikeasti vasta tää 900 kilometriä taulussa ja seuraava lossi lähtee 1,5 tunnin päästä, niin tähän tuli ihan hyvä tauko. Ja täällä on sellainen härkä vetämässä, että säästettiin 0,5 tuntia äsken aikaa, kun tykitettiin ihan täysillä toi yksi lossien väli. Ja nyt meillä on hyvin aikaa vaikka nukkua, niin sitten loppumatka menee tässä ihan rallatellen. Niin. Että semmoista. On täällä ihan hienoa. Nyt kerkeää vähän katsoa maisemiakin. Että tuolta. Ja tässä näette sitten pyöräilijäraadan 1000 kilometrin jälkeen ja pian ollaan maalissa. Mä ostin kaikenlaista ja tietenkin tässä vaiheessa voi syödä Bounty jäätelö, koska kookos on hyvää. Elikkä me lähdetään täältä Paraiste 24H S-Marketilta sitten menemään ja yritetään ajaa varovaisesti niin päästään maaliin.
No niin, Peksi. Mä tosiaan on nyt ajanut 900 kilometriä yhteensä. Ja eilen lähdin matkaa, ajoin 500 kilometriä sitten niillä yksillä 20 minuutin päiväunilla. No, täältä lähtisi tosiaan lauta tonne Iniöön, mutta sieltä eteenpäin ei tänään enää lähde mitään. Nyt sanotaanko niin, että voi olla, että mä repsahdan tuohon Kustavin vierasvenesataman hotellihuoneeseen, koska jos yksi on siellä samaa mieltä, niin mä teen sen. Joo, hyvä. Kiitos. Hyvää huomenta. Uusi yritys. Sieltä tulee lautta. Kustavissa ollaan. Ja olin tossa parin minuutin päässä semmosessa, hotellin nimellä he itseään myivät, mutta ei nyt ehkä ihan Beach Hotel, vaan mikä tää nyt oli. Semmonen pikkumökki. En näköjään ottanut yhtään videokuvaa siitä, mutta tässä on valokuva siitä kuistilta, että tommonen vaatimaton pieni mökki ja siellä sitten sai kunnon ruokaa eilen ja tollasta, sai nukuttua hyvin lakanoiden välissä, tuli todella tarpeeseen. Kallis, mutta sen arvoinen. No, nyt lähdetään Saariston Rengastietä tykittelee tässä ja jos mä pystyn polkeen näillä jaloilla vielä sen verran lujaa, että noin pari muuta pysyy mun selän takana. Tämähän ei ole kilpailu, mutta pitää tässä nyt vähän kilpailla. Pitää nyt tietysti vähän harmitella, että mä olin kuitenkin suht nopeasti täällä Lauttasatamassa, mutta nyt tässä tulee tämmönen niinku 12 tunnin tauko mun kokonaisaikaa ihan sen takia vaan, että lauttoja ei kulje. Mut se on part of the game, I guess. Että tällä mennään tässä kyseisessä tapahtumassa. Okei. Okay. Picnic time. Cheers. Lauttaa odotellaan tässä seuraavaa. Mulla on ollut tosi kurinalainen ja määrätietoinen toi ruokavalio tällä reissulla, että mä en oo juonut yhtään limuja, syönyt yhtään jätskejä, juonut yhtään kahvia. Mä en halunnut ottaa mitään riskejä, että tulisi mitään maha-ongelmia tällä reissulla. Menin hurjaksi ja otin oikein jogurttia, kaurajunkkeja. Maistui muuta aivan taivaalliselta. Nyt ollaan täällä Iniössä. Odotetaan 11.30 ja 11.15 lauttaa. Ja siinä kaveri kuivattelee vaatteita. Mut saa nähdä mikä tänään on päivän meno, että aletaanko me tässä kilpailemaan vielä me sijoituksista 5, 6 ja 7 vai tullaanko samaan aikaan maaliviivan yli. Vasemmassa polvessa on tosiaan kipuja, jota ei ole koskaan ennen ollut. Se ei ole kovin hyvä merkki. Piti ottaa vähän särkylääkettä. Jos se nyt tällaisena pysyy se kivun taso, niin pystyy ihan hyvin vetämään vielä lujaa maaliin asti. Toivotaan.
seuraavaksi järjestyksessään 4. lautta näistä 8. Jaha, kaveri otti irtioton yllättäen, yrittää etsiä aikaisempaa lauttaa. Mähän lähden perään. Siellä se nyt menee sitten. Myöhästyttiin minuutilla. Minuutilla myöhästyttiin kyllä. Todella outo toi polvi kyllä, niin kuin äsken pystyi sprinttaamaan tossa lopussakin ihan täysin. Vedettiin siis, hän otti irtioton ja mä lähdin perään. Sain kiinni. Ja tosiaan missattiin lautta. Ei edes minuutilla, vaan puolella minuutilla. Ja polve ei sattunut. Nyt taas kun oli paikallaan, niin nyt siihen sattuu. Mut katsotaan. Tää on haastava tää ilma, kun välillä on tosi kuuma, välillä kylmä. Nyt on kylmä esimerkiksi. Pitää varmaan ajaa lämpimäksi. Hienosti priorisoitu taas pyöräilijöille. Pääsin ihan hyvin tossa irti, mutta siitä ajoin tosi pahasti harhaa tonne jonnekin ihan. No, kokeillaan kohta uudestaan. Tänne on iso silta tulossa Paraisille näköjään. Vanhoja mestoja, niin paljon muistoja. Teatterisilla yli. Pitää ottaa vähän iisimmin, täällä on kuitenkin muitakin ihmisiä. Turku sightseeing. Look at that, look at that, look at that, look at that, look at that. Ajoin umpikujaa, se siitä sijoituksesta. Kuissalo rantatie, rantapuulevardi. En mä saa enää millään kiinni kaveria. Ei oo saumaa. Ja sit vähän hävettää ajaa kisavauhtia täällä, kun on ihmisiä. Mennään nyt sitten vähän rauhallisemmin. No, tämähän ei ollut kilpailu. 6. on ihan hyvä. Joo, kiitos kysymästä. Tässä ollaan hotellissa nyt ja kello on 2:15 saapumista seuraavana päivänä ja piti eilen varmaan jotakin kuvata, mutta siinä oli kyllä niin väsynyt, että kaikki muu unohtui. Ja mitkä meillä on tällä tunnelmat nyt? Lähinnä ajatukset siinä, että jos tästä vielä pitäisi jatkaa vaikka toinen mokomatonni, niin tiukassa voisi olla.
Olisi kyllä lujaassa, että sanotaanko, että itsellä oli ainakin aika lailla kroppa loppu, että tuntui, että niinku kaikki vaan hajoaa, että akillesjänteet alkoi olla rikki ja polvet rikki ja varpaat rikki ja olkapäät rikki ja näin, mutta kyllä se kone vaan kesti sitten ja kiva oli ja ei nyt mikään ei ole harmittanut koko ajan, että kannatti lähteä ja kannattaa kaikkien muidenkin lähteä, että kyllä mä tätä kaikille niinku asiasta kiinnostuneille yllytyshulluille voin suositella, että tää on tällainen matalan kynnyksen tapahtuma, mutta on tässä tietysti korkea kynnys päästä läpi, että joutuuhan tässä ajamaan oikeesti. Ja tää on rankempi paljon, mitä reittiprofiili välttämättä näyttäisi olevaa, että ei tässä niinku mitään ei tule ilmatteeksi. Mutta 1000 kilometriä on nyt ajettu ekaa kertaa ikinä. Ei tiedä koska on toinen kerta. Me lähdetään tästä syömään ja varmaan pikkusia kotia päin. Kiitos. Mikä se oli se voittaja-aika? 57. Voi morjesta pöytään. Ajassa 81 tuntia 58 minuuttia on kokonaisaika, joka oli tänään siis, tai tällä kertaa 6. sijoitus. Ja kyllä nyt pitää sen verran taputtaa itseään olalle, että se oli nopeampi aika kuin viime vuonna voittajalla. Aika kova meno oli nopeasti, lujaa vauhtia noin kärki ajeli. Mutta semmosia vauhteja, että ei ole niinku mitään asiaa itsellä. Oli uskomattoman hienoa huomata tänään, että kaiken tämän niinku jälkeen, 1000 kilometrin ajamisen jälkeen, oli voimia kisata kaverin kanssa tossa. Ajettiin sieltä paraisilta ihan full speed vauhtia ja en mä tiedä mistä se niinku energia tuli sitten, mutta todella hienoa huomata, että kehitystä on tullut tässä ja niin. Tää on nyt vaikea sanoa mitään järkevää tässä vaiheessa. Tää on on niin paljon sanottavaa, mutta paljonhan mä oon jo tuossa matkan varrella kertonut. Kiitos kaikille, jotka oli mukana tässä tapahtumassa. Kiitos isosti. Olen saanut kymmeniä tsemppiviestejä Instagramissa. Uskomattoman hienoa. Täällä on hyvä meininki. On ollut siisti nähdä ulkomailta paljon osanottajia. Täällä on hyvä fiilis. Ja niin kuin sanoin, eka osuus, se 400 kilometriä, se oli tosi rankka. Mutta sen jälkeen alkoi tulla kivaa. Oli hauska, miten tänään sitten tapahtuma saa täysin eri luonteen, kun oli 2 päivää tuossa piiskannut itteensä ihan äärirajoille ja tänään mentiinkin sitten vähän lautoilla tuolla Saariston rengastiellä lukuun ottamatta sitä yhtä sprinttiä, niin aika lepposaa vauhtia. Päästiin nauttimaan myös saaristosta ja maisemista ja niin edelleen. Mut kiitos kaikille kanssa ajajille. Kiitos kun katsoit tänne asti videon. Kiitos Davide kun järjestit tän. Kun oot pyöräillyt 1067 kilometriä, pääsit vihdoin Ruissalon kylpylän viereen maaliin. Ja tässä on suihku. Tässä on meidän suihku ja sauna ennen kuin hypätään tilataksiin ja seuraavaksi junaan. Tää
kiva touhu. Se pitää vielä lisätä tuohon loppuun, että se on ihan sama sijoitus 5, 6. Ei silloin loppupeleissä yhtään mitään merkitystä. Sillä on niinku merkitystä, että tommosia viestejä tipahteli niinku kymmenittäin mulle Instagramiin ton ajon aikana. Sillä on merkitystä, että mä ylitin itseni niin paljon, mitä mä en olisi ollut ikinä uskoa, että 400 päivässä, 500 päivässä, 902 päivässä. Ja ei noin mitään semmoisia juttuja, mitä täytyy tehdä, jos sä pyöräilet, ei tietenkään ole. Siis tunnin lenkit kunniaa jne. Ja siis jokainen tyylillä, totta kai. Mut mä tykkään haastaa. Mä tykkään Juha sanoo, että silloin kun ei enää jaksa, niin vielä jaksaa. Niin mä tykkään siitä tunteesta, kun sä oot siellä ihan pohjalla. Sä oot niin valmiina heittää kaiken pois. Sitten sä lähetkin tosta noin, nouset sieltä. Ja se sitä voi aika hyvin soveltaa ihan muutenkin elämässä. Näihin sanoihin. Moi!